Moi moi! Tässä me ollaan taas jännän äärellä ja seikkailuun lähdössä. Mä oon tässä Pelkäjän paikalla toi Itä-Lapin kuntayhtymän Pellasaaren kyydissä. Lähdetään melomaan. 3 päivän retki tehdään täällä Posiolla. Hypätäänpä tässä kanoottiin ja reissu alkaa tästä näin. No niin, päästy vesille. Ihan mahtavasti. Tästä lähti kunnon kesäkeli. Tää alkukesä on ollut niin kurjaa, semmoista +8 +12 astetta käytännössä meillä täällä Lapissa. Ja nyt meillä on yli 20 asteen just. Oikeastaan eilispäivänä lämpeni. Me tehdään siis tosiaan Venlan kanssa tämmönen 3 päivän melontaretki. Ja mä tässä kalastelen samalla. Katsotaan, jos saatais isoa ahventa tänään tai sitten ylihuomisen aikana olisi mahdollista saada myöskin taimenta. Mutta se olisi jo aika paljon, jos semmonen sattuisi tulemaan. Me lähdettiin siis Keski-Posiolta Hevossalmesta ja ollaan menossa illaksi tai iltapäiväksi kohti Moikkumarkkinoita, eli tonne Posion keskustaan. Ja mikäs tää oli tää saari, mikä tuossa meillä on edessä? Miekkasaari. Miekkasaari on tuossa meillä kohta edessä ja sitten se oli mielenkiintoinen hautausmaapaikka myöskin tuolla yhdessä saaressa. Sarvisaaressa. Posiohan on minun mielestä oikeastaan omalla tavallaan tää on kaikkein kauneinta Lappia ja kauneinta Suomea ylipäätään. Olen täällä Posiolla joskus kanalinnustanut ja silloin ihastuin siihen, että miten täällä on semmoset mahtavat nämä korkeusvaihtelut ja upeita metsiä ja sitten tää on hyvin semmonen niin kuin vesistöpainotteinen toisin kuin monet Lapin kunnat. Siellä on laituri. Joo, niin on. Vai onko siellä joku kasteluletku kuule? Se on silleen letkun pidike, mutta kyllä siihenkin olisi saanut varmaan. Pitääkö tuo portti laittaa kiinni, ettei kukaan karkaa? Siinä on ihan käsipelillä toimiva pumppu. Tää on musta ihana, kun tää ei oo niin... Tää modernit hautausmaat on niin semmosia niinku... vaikuttuja. Tää on vähän tämmönen niin. Vähän metsäinen. Alkuja menee siellä täällä. Joo, tämähän oli siisti paikka. Ehdottomasti tässä kannattaa pysähtyä, jos täällä päin liikkuu. Joo, sitten kohti Moikkumarkkinoita. Eli tota kohti suunnilleen, missä tuo vene nyt menee. Niin. Joo. Tää on varmaan melontareittinä siinä mielessä niin kuin järvikohteeksi aika kiva, kun täällä on kuitenkin tommoista rikkonaisuutta ja noita saaria. Niin tää on suojainen. Niin, suojainen, että pystyy vähän luovimaan sitten, jos on, niin kuin nyt meillä on vastatuuli, mutta ei tää nyt kovaa vastatuulia. Joo, tää voisi toimia niinku... Eli sille vähemmän meloneillekin. Niin. Se ei ole niin semmonen kevyarta. Tuolla Joensuussa asuessa
Joensuun Latu järjesti melontaretken vähän meloneille. Mä soitin sille järjestäjälle ja kysyin siltä, että jos mä tunnen itteni enemmänkin meloniksi, niin voinko mä silti osallistua siihen, vai onko se oikeasti vaan vähän meloneille? Tossakin on kohtuu matalaa, kun näkyy lumpeita. Oikealla puolella. Eli nyt tuolla on Kypäräsaari ja Halkosaaret on sitten tuolla meidän etuoikealla ja sitten se oli Pyöreäsaari on tuolla, jota kohti ollaan suurin piirtein nyt menossa. Siitä ei ole enää mahdottoman pitkästi keskustaa. Tää on varmaan hauki. Haukihan sieltä varmaan tulloo. Älä sano. Ei se kyllä hauki ole, tämä. Pitääköhän meidän ottaa haavi kuule. Tää on kuule jumpoluokan ahve. Wow. On aika hyvän kokoinen ahve. Jee. Saisiko se ottaa Tarvitsetko apua? Joo. Ollaan tässä pullo kiinni tuossa. Mitä mä voin tehdä? Nyt otan tän pullon tästä irti ja otas siis mä saan sen. Mä sen saan varmaan tältä tuohon itsekin haavittua. Noin. Niin, ei Luotetaanko me, että mä huomenna saada? Luotetaanko me, että tää säilyy huomiseen? Se on niin kans yksi kysymys. No sitä mä vähän mietin, että jos tämän päästäis menee ja ottais huomenna huomiselle. En mä tiedä, sano se. Tai sitten paistetaan tää illalla. Meillä on tälle iltaan on se 600 grammaa sitä metsoa. Onks hyvä? Saadaan huomenna. Nyt lähestytään Posion keskustaa ja siinä tuli ensimmäinen kala. Tossa vähän sitä arvottiin, että päästetäänkö vai otetaanko. Meillä on metsokäristystä varattuna tän illan ruuaksi. Se kyllä säilyy, kun se on jäässä, niin se säilyisi kyllä vielä huomisillalle, että jos tulee oikein houkutteleva kala, voidaan tarvittaessa se tänään syö ja säästää metso huomiseksi. Päädyttiin kuitenkin sitten vapauttaa tuo ahven. Se oli aika kiva, ei tarvinnut pitkään olla uistimen kyllä vedessä, niin oli jo ensimmäinen kala kiinni. No niin, nolon näköistä. Somevaikuttajia tekemässä kontsaa. No niin, muikkumarkkinat on ne nähty. Oli vähän hiipuva meininki, mutta todettiin, että kyllä se on nyt nähty. Saatiin syötyä. Joo, saatiin ruokaa. Se oli tavoite. Näin. Nyt katsotaan, onko meidän kanootti ja tavarat vielä tallella. Ja jatketaan sitten reittiä eteenpäin. Ja joo, siis mehän sen takia valittiin tää suojainen, mikä tuo on vanhusten talo tai joku semmonen, niin rantautumispaikaksi, kun
Ei kehattu jättää. Meillä on niin paljon tässä kuitenkin kamerakamaa ja kaikkea mahdollista. Ei haluttu jättää tätä kanoottia tuohon niin näkyville. Niin valittiin sen takia tämmöinen suojainen paikka. Mutta tässä on siis ihan venelaituri, jota sitä suositellaan kyllä käytettävän. Vaikka tämäkin ihan mahdollinen, ja tuossa on laavu myöskin vieressä ja siinä on avoin puuvaja myöskin, missä näytti olevan hyvin polttopuuta. Elikkä nyt niin kun seuraavaksi suunta jatkuu sinne. Mikä se oli se hotellin nimi? Lapin satu. Eli tuolta välistä. Taas kyllä just tämmönen heittokalastuspaikan näköinen paikka. Jotain haukea, jos pelastaa. Niin tässäkin tämmönen lahukka, missä on hyvin tätä kasvillisuutta. Tässä ollaan niinku tällä puolella. Kyllä se mahtaa tänäänkin, kun silmät ummistaa, niin pikkasen keinuttaa vielä. Tuntuu niinku semmonen. Luulen, että tänään tarvii käydä uimassa. Kyllä. Elikkä tänään meillä on keittiössä täällä tämmöstä Savukoskelta Mettänmaku tekee tämmöisiä retkiaterioita, niin meillä on korvatunturin tattikiusaus. Tää on luontaisesti gluteeniton, kuten minäkin nykyisin. Ja sitten meillä on tuolta Sallan härkätunturista Metsoa semmonen reilu 600 grammaa, joka siihen vuolen. Eli tehdään tää tattikiusaus ja sen kylkeen sitten tulee se mettokäristys. Ja sitten tästä Vella väsäilee kastikkeeksi. Karnikkabalsamiko kastikkeeksi. Kovat käryt tulee, mutta täällä ei sentään rupea palohälytin huutamaan. Pyrin kuumalla voissa käräyttelemään, mutta mä en halua paistaa tätä pitkään, muuten siitä tulee helposti sitkeä ja sitten se vaatisi pitkän hauduttelun. Joo, laitetaan vaan loput. Meneekö ton verran? Joo. No sitten pitää laittaa pikkusen lisää, koska parempi on överi kuin vajaari. Mulla on nyt tuolla. Joo. Tuolla. Ja sieltä me lähdetään tuonne Soudunjärvelle. Ja sitten Kitkajärvelle, tai en tiedä onko toi Soudunjärvi kanssa Kitkajärvi. Tuolta, noin. Ja lounastauko voidaan pitää tuolla. Tuolla on tommonen pieni hiekkaranta, näytti ihan kivalta. Joo. Mikäs saari? Neitisaari. Neitisaari. Sitten siinä on toi Sänkisaari kanssa, Turjanvaara. En tiedä minkälaiset noi rannat on, ne voi olla vähän haastavat rantautuu. Eli tuolta tai tuonne voisi suunnitella pitävänsä lounastaukoa tai jossain. Ja sitten täältä jatketaan sitten kohti Karhusaarta. Eli tuolla on Karhusaaren autiotupa, siellä olisi tarkoitus sitten olla yö. Jos nyt jostain syystä tää on aika iso selkä. No joo, tää on tuon puoli kilsaa. Joo, puolitoista kilsaa. On se. Et jos nyt sattuisi, että tulisi yhtäkkiä ihan hirveä tuuli, mitä se ei kyllä lupaa, niin sitten on toki mahdollisuus olla esimerkiksi tuolla Kettusaaressa. Joo. Ja sitten tähän meillä viimeiselle päivälle jää, se on niinku tuolle, jää vähän kartan ulkopuolelle, mutta jossain tuolla se himmerki. Pitääkö meidän mennä näitten? Mennään tästä vaan vielä eteenpäin. Ollaan lounastauolle nyt päädytty ja tässä laitellaan alkupalaksi. Teiltä oli sitä kylmäsavustettua haukki. Sitten mulla oli tässä Mettänmaun retkiateria, eli tämä on Kivitunturin porokiusaus. Lämminsavuporoa, kermaa ja perunaa, tämmönen 100 gramman
retkiateria. Helppo tehdä myös itse. Mikäs tuolla sulla porisi? Mulla on poropasta. Vietettiin lounasta siis Neitisaaressa. Ja lounastauon aikana täällä melko tyyni tuli. Ei paljon täällä kyllä nyt enää vastatuuli paina kasvoille eikä ole aallokkoa. Me lähdetään ylittämään tätä isoa selkää tässä. Oliko tällä selällä joku nimi? Turjan selkä. Turjan vaara on tuossa vasemmalla puolella toi. Voitaisiin ottaa noita saaria päin ja sitten kun ollaan siinä aika lailla lähellä niitä, niin sitten kiertää tuolta oikealta puolelta ne ja sitten mennä kohtalaisen lähellä niistä rantoja. Tuonnempana on Korkeasaari, tuo etäämpänä me ollaan tultu nyt Isonselän yli. Sitten tässä on Savisaari on tämä, jossa on tommonen terävä niemi. Ja onko se jo Karhusaari sitten tämä meidän vasemmalla puolella? Aika täydellinen keli kyllä täällä viettää aikaa. Aika siisti hiekkaranta olisi leiripaikka, vaikka tuossa siinä näkyy. Moni on varmasti leiriä pitänytkin. Aika upean näköinen paikka. Eli tämä on tuo Savisaari. Ja siinä on semmoinen Poukamaa, siellä on myöskin laavu. Tuolla noin ja Karhusaari on sitten tässä toisella puolella. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6. Tässä on ehkä 6 kulmaa. No niin, nyt meillä olisi hauki kiinni. Me oltiin tähän autiotuvalle, mä menin tuohon sisälle ja pitkäkseen, niin mähän nukahin siinä ja kuulemma reilu tunnin nukuin. Päätä pikkusen särkee varmaan tuo aurinko, mutta sitten Venla totesi, että ruoanlaittoaika, niin mä ajattelin, että pitää lähteä kopasemaan, että tulisiko tuosta rantakaislikosta hauki. Perunoiden pesu seuraavaksi ja sitten hauen paistoa. Alkupalaksi meillä on tässä punajuuri carpaccio mozzarellalla ja rukolalla, karnikka balsamikolla. Sä teit tähän tämmösen perunasalaatin parhaisperunoista. Sitten meillä on tuossa hiillostettua haukea, joka tuli kuin tilauksesta.
Tämä oli aika hieno autiotapa. Pitää kantaa kamat ja sitten vielä lakasta lattia. Vieraskirjaan jäi kirjoittamatta. Sitten semmonen vinkki pitää kertoa tähän liittyen, että miten kanotti pakataan ja että jos melotaan kahdestaan, niin miten kannattaa istua. Niin tässä on sama periaate kuin tandem-pyörällä mennessä, että yleensä kannattaa sijoittaa etupuolelle semmonen, kuka tunnollisemmin polkee tai meloo, ja sitten täällä takana voi olla se somettaja, joka on vähän melovinaan ja ottaa täällä vähän videoklippiä ja keskittyy kalastukseen ja muuta. Jos jollakin on parempia vinkkejä, niin voi täydentää myöskin tuohon kommenttikenttään, koska minä en tän enempää ymmärrä. Hei, siitä kävi joku pinnassa tuossa. Mennään tuon pyörteen kautta. Joo, siinä näkyy varmaan kamerassakin vähän se, kävi tommonen pintakäynti, niin nyt vedetään vaaput siitä kohtaa. Siinä oli se meidän kotiin vietävä taime. Se on kyllä näillä reissuilla, kun ikinä ei voi valita tätä säätä, että se tulee just mitä tulee. Mikäs tässä tiedätkö mikä kävi? Tähän tärppäs. Joo. Ja eikö oli, että onkohan tässä siima poikki? Siltä tuntuu. Siltä tuntuu. Siihen tärppäs ja se saman tien oli siima poikki. Niin siinä kävi. Se vei mun parhaan taimen vaapun. Siinä oli se taime. No, kalajutuissa aina pitää jäädä osa mysteerin varaa. Sielläpä meillä edessä on määränpää, eli himmerkki. Aika hieno reissu oli tämä kaikkinensa. Me tossa vielä lounastetaan. Ei tarvitse tänään itse tehdä lounasta. Päästiin hyödyntämään paikallisia luonnonantimia. Komia hauki saatiin siinä puolen tunnin aikaikkunassa, mikä oli ruoanlaitto hetkeen. Jos suunnittelette tänne retkeä tällä tavalla meidän reitille, niin kannattaa katsoa säätiedotuksia vähän se, että jos on kovempaa tuulta, niin tietysti sitten kannattaa mennä vaikka vähän lähempää rantoja ja harkita, että kannattaako lähteä ylittämään noita isoja selkiä samalla tavalla kuin me. No, mutta tälleen peilityynellä tai lähes peilityynellä, niin aika upea mennä noita isoja selkiä ihan keskeltä.
On meillä nyt kamerat viritetty. No niin, lähdetään mennä.